Ja kun niin, mopo on tossa, joo, justiinsa. Perkele! Tuossa oli tuki, jalka. Ottaa suuseksi. Sen kuva. Oho. Oha, ei näy tässä lainkaan. Kypärä näkymä kylläkin. Mutta ei näy tuota ukkoa mailla eikä halmeilla. Kyllä hyvin erikoinen näkymä. Ja tässä, joka heittää tässä kiepin, niin vähän ajele. Saisi vähän kiihdyttä tähän enempi. Sähtänä. Tässä sentään käynti. Täytyy noita liian jyrkkiä kulmia varoa. Mutta nyt on sopiva kiihdytys. Jos yli 5-7, niin menee. Dorka. Oi vittujen kevättä. Oi vittujen kevää. Aha, itse täysin sukelluksissa tässä nyt sitten. Tossa erottuu laituri. Poja johonkin sinne lumme ja ulpukkalautaan välimaastoon.